Viitanen. Koko ikäni mä oon ollut Jupu. Mun isoveli antoi mulle sen nimen Jupu. Mä oon käynyt Tossua, eli Helsingin toista lyseoa Torkkelinmäellä. Ja sit mä oon samalla käynyt sitten Sibelius-akatemiassa nuorisosastolla ja sitä hommaa mennyt sitten ihan loppuun asti. Viulu on soittanut siellä. Mutta kaikki tämä, mikä mulla itsellään on, mä kerran olin tuolla Perunatorilla, eli siinä vanhan takana, kun siinä on ollut se eteläsuomalainen osakunta ja Vio ja kaikki ne osakunnat siinä välissä. Siellä mä olin kerran jostain syystä siellä, olinkohan me menossa johonkin osakuntaan kuuntelemaan jotakin, todennäköisesti Tolosta ja Pohjolaa tai jotain, kun ne kävi soittamassa jameja siellä, niin tuli sitten siihen kadulle tuli yksi kundi ja se myi levyjä. Se oli käynyt varastamassa niitä joko tunnelilevyistä tai Stokkalta. Toinen niistä levyistä oli Frank Zappan Hot Rats. Ja sitten se myi sen sillä lailla, että ota tosta, saat halvalla. No, minä tietenkin köyhänä opiskelijana, että no selvä, otetaan. Ja menin kotiin kuuntelemaan ja sen jälkeen maailma muuttui täysin. Mä en vaan nyt tajuta, että voiko tämmöistä musiikkia olla. Se oli kuin salama. Niin tässä on mun tää ensimmäinen Jupu Groupin levy ja kohta on toinen. Tässä silloin soitti mun lisäksi Janne Loivuori, Juuso Linkola, Ilkka Hanski ja Upi Sorvali. Tehtiin ensiksi sillä, että kaikki sai säveltää biisejä, mutta multa tuli yllättävän paljon niitä kappaleita, mitä se bändi soitti. Että nyt jälkeenpäin ajatellen, niin Linkolan kappaleita me oltaisiin voitu soittaa, kun Linkola teki jo huomattavaa säveltäjä ja uraa. Mutta se jotenkin vaan meni sitten, että soitettiin mieluummin niitä mun biisejä. Alkuperäinen Jupu Group lopetti toimintansa jo ennen Ahmo-albumin julkaisua vuonna 1975. Yli 40 vuotta myöhemmin Jupu päätti kerätä uuden bändin esittämään pöytälaatikkoon jääneitä sävellyksiä. Lopulliseen kokoonpanoon nyt, tähän viimeiseen kokoonpanoon tuli Heikki Saarenkunnas basso, Oskari Niemi, hyömäsoittimet, Otto Porkkala, kitarat, Lotta Aalbeck, viulut, sähköviulu ja akustinen viulu. Sitten Mikko Patama, koskettimet, Meerika Ahlqvist, laulu. Tällä porukalla sitten ruvettiin tekemään töitä 2020 kesällä. Työskentely oli mun mielestä aina aika semmoista hedelmällistä kyllä. Ja aina joka viikko tuli uusi sovitus. Mutta ne biisit meni eteenpäin ja nyt se lopputulos on sitten tuolla levyllä. Se on tosi hieno. Vanhimpia biisejä siellä on ihan melkein ensimmäinen biisi, minkä mä oon tehnyt, on Enkeli. Eri bändejä kanssa, missä mä oon ollut mukana, niin kaikki aina että se toimii. Mutta semmosia ne kappaleet siihen 70-luvulla oli. Semmosia tehtiin paljon. Tää on vaan kulkenut mun mukana. Sitten se toinen on tää, minkä kappaleen nimi tulee olemaan Giba. Tämä kappale on ollut kans melkein samoihin aikoihin kuin tämä Enkeli, mikä tuntuu aika kummalliselta, että ne on sieltä ihan nuoruudesta asti ollut. Mä oon ollut joku semmoinen 18-vuotias tai jotain. Aikaisemmin mä en osannut tehdä muuta kuin instrumentaalibiisejä, mutta nyt myöhemmin, kun mä oon jäänyt eläkkeelle, mä rupesin lukea runoja ja sen kautta on löytynyt myöskin sitten nämä laulut. Istut yksin iltaa. Mä oon lukenut varmaan satoja runokirjoja. Meilläkin niitä kotona oli aika paljon, mutta mä hain niitä kirjastoista niin kassikaupalla ja lueskelin niin, että oli silmät kipeä töisin aina, kun mietti niitä. Teksteistä voi sen verran sanoa, että ne käsittelee ihmisen sisäistä mieltä, yksinäisyyttä, semmoista ikävää. Ja sitten tässä on se eläinteema, joka kulkee siellä. Sillä on aina jossakin eläimet, että mä oon vannoutunut eläinten suojelija. Siis se on niin tärkeä asia, että mä tuolla maallakin on, niin
Mä näen joka päivä sen eläinten kärsimyksen ja sen eläinten olemisen, kuinka haavoittuvia ne villieläimetkin siellä luonnossa on. Mulla on 2 koiraa, jonka kanssa mä kierrän siellä metsiä, kävelen ja kuljen. Se on mulle niin läheinen asia. Se on noissa sanoissa mukana. Levyllä olevista kappaleista 3 on laulaja Meerika Ahlqvistin sanoittamia. Lisäksi albumilla kuullaan Helena Anhavan, Helvi Juvosen ja Otomono Jakamotsin runoja. Kappaleet äänitettiin tuottaja Joonas Saikkosen johdolla Ambience-studiolla Herttoniemessä huhtikuussa 2021. Sen takia sävelletään biisejä, että saadaan jonkunlainen kartta, mutta ei ihan siitäkään vielä tiedä, mikä se lopputulos tulee olemaan. Se on mysteeri, se on musta ihan mahtava hieno. Hän sanoi tulevansa monen minua tapaa.